Herra, meidän Jumalamme, kuinka suuri onkaan sinun nimesi maan päällä. Se julistaa sinun taivaallista kirkkauttasi. Lasten ja imeväisten huudot todistavat sinun voimastasi. Ne ovat kilpenä jumalattomia vastaan. Ne vaientavat vihamiehen ja kostoa janoavan. Kun minä katselen taivasta ja sinun kättesi työtä, kuuta ja tähtiä, jotka olet asettanut paikoilleen. Mikä on ihminen? Kuitenkin sinä häntä muistat. Mikä on ihmislapsi? Kuitenkin pidät hänestä huolen. Sinä teit hänestä lähes kaltaisesi olennon. Seppelöit hänet kunnialla ja kirkkaudella. Sinä panit hänet hallitsemaan luotujasi. Asetit kaiken hänen valtaansa. Lampaat ja härät kaiken karjan, metsän villit eläimet, taivaan linnut ja meren kalat, kaikki vesissä liikkuvat. Herra, meidän Jumalamme, suuri on sinun nimesi kautta koko maailman. Kunnia Isälle ja Pojalle ja Pyhälle Hengelle, niin kuin oli alussa, nyt on ja aina, iankaikkisesta iankaikkiseen. Amen. Jumala, tulemme sinun luoksesi heikkoina. Vahvista meitä, laupias Jumala. Me tuomme eteesi maailman, uupuneen ja huolten painavan, sodan ja rikosten runteleman, pahan lannistaman, väkivallan musertaman. Vahvista meitä, laupias Jumala. Tuomme eteesi kirkon, heikon työssään, epäilevän uskossaan, jäsenmäärältään hupenevan, pelokkaana lähtemään liikkeelle. Vahvista meitä, laupias Jumala. Me tuomme sinun eteesi ystävät, yksinäiset rakkaudessa pettyneet, ikävän ja kaipauksen uuvuttamat, pelon ja tuskan ahdistamat. Vahvista meitä, laupias Herra. Me tuomme sinun eteesi sairaat ja kärsivät, kivun ja epätoivon runtelemat, ihmisten hylkäämät ja pettämät. Vahvista meitä, laupias Herra. Me tuomme sinun eteesi, Herra, kansojen ja kansakuntien vastoinkäymiset ja vaarat, vankien huokaukset, jälkeen jääneiden surun, muukalaisten tarpeet, uupuneiden huolet, ikääntyvien heikkenevät voimat. Jumala, vedä puolesi jokaista Jeesuksen Kristuksen tähden. Amen. Herra, sinä tuomitset meidät tekojemme mukaan. Herra, sinä kohtaat meidät elämän ja maailman lopussa, vapahtajanamme ja kuninkaanamme. Anomme sinulta laupeutta ja armoa, nyt ja kaikkina päivinämme.